Tässä sitä ollaan Viipurin katolla ja tuossa tornin katolla heiluu voiton päivän jäljiltä punalippu, josta tosin jonkinlaisena kompromissina ilmeisesti sentään ne Neuvostoliiton työkalut Sirppi ja Vasara puuttuvat. Kyllä me on kiukuttaa se, että Koivisto ei tarttunut siihen mahdollisuuteen, milloin meillä olisi ollut vielä mahdollisuus tai hyväkin mahdollisuus saada Karjala, mutta tai luovutettu Karjala Petsamo ja Salla siihen liittyen, niin takaisin, mutta että mulla on sellainen käsitys, että hänellä oli joku ihmeellinen viha karjalaisia kohtaan ja hän pyrki kaikilla mahdollisilla keinoilla vaientamaan sen silloisen käydyn Karjala-keskustelun. Ja meidän tietojen mukaan niin Koivistolle oli myös kirjoitettu Suomen kohtalosta allekirjoitusta vaille paperit ja Karjala olisi tullut siinä yhteydessä niin kuin Suomelle, mutta hänen vaimonsa Tellervo Koivistokin totesi eräs lehtihaastattelussa, että Maunokin sanoi, että mitä me sillä risukolla teemme.